tekijänoikeuslait on säädetty kauan ennen kuin YouTube oli olemassakaan. Ja nyt EU miettii, miten nämä tekijänoikeudet saataisiin päivitettyä tähän päivään niin, että ne vastaisi netin sisällön käyttäjien ja tekijöiden tarpeita. Ja sen takia me mennään nyt tapaamaan Santeri Ojalaa. Moi Santeri. Moi. Mitä sä teet? Mä teen tämmöstä parodiavideoa internettiin. Tämmöstä musiikkiparodiaa, jota mä oon tehnyt vähän enemmänkin. Mä käytän kolmannen osapuolen kuvaraitaa, johon mä liitän oman ääniraitan, jolloin mä teen parodiaa musiikkivideosta. No tuntuuko susta itse, että sä teet siinä jotain rikollista? Sä käytät niitä? Ei ollenkaan. Taikka itse asiassa tuntuu rikolliselta sen takia, että kun ensimmäinen tili suljettiin ja niitä alettiin poistaa enemmänkin, vaikka lain mukaan mä en ole tehnyt mitään rikollista. Netti on luovuuden runsauden sarvi, jossa käyttäjät luovat vanhasta uutta. YouTube on tämän päivän kansanperinnearkisto. Mutta käytännössä lipsynkkauksia ja hiteillä höystettyjä häävideoita pidetään laittomina nykysääntöjen mukaan. Missä kulkee kopioinnin ja taiteen raja? Koska YouTube on myös täynnä kaikkea sellaista, että ladataan vaan muiden sisältöä omanansa ja yritetään hyötyä siitä muiden tekemästä sisällöstä niin suoraan. On itsellä se ajatus, että esimerkiksi tämän artisti, mitä mä parodioin tässä, mä en yritä käytännössä hyötyä tämän artistin olemassa olevasta niin kuin jutusta varsinaisesti, vaan mä yritän vaan näyttää sen uudessa valossa ja tehdä niin kuin omaa sisältöä tuottaa. Että se oman tuotoksen osuus on paljon suurempi. Ydinkysymys on, miten jaetaan sisältöä niin, että se hyödyttää tekijää ja käyttäjää, eikä kaada kenenkään taloutta. Digitaalisten sisämarkkinoiden laatijat joutuvat pohtimaan, mitä saa klikata ja ladata. Tiesitkö, että tällaisen historiallisen rakennuksen kuvan jakaminen sosiaalisessa mediassa on joissain EU-maissa kiellettyä tekijänoikeuksien takia? Digitaalisia sisämarkkinoita odottaa myös EntoCube. Nyt mennään katsomaan, mitä sen kontissa tapahtuu. Mitä te teette täällä kontissa? Me farmataan täällä sirkkoja. Tää on meidän niinku sirkkafarmi, mikä tässä on. Ihan niinku alusta saakka on tämmöisessä kasvatuskontissa siihen asti, että harvestoidaan syötäväksi nämä sirkat ja elää elämänsä täällä. Ja tässä on eurooppalainen kotisirkka ja yksinkertaisimpia tapoja, että nämä on paistettu vain öljyssä ja vähän suolaa, että silimaustetaan. Saa hyviä semmoisia naksuja. EntoCuben, kuten monen muun yrityksen verkkokauppa, tyssää EU-maiden erilaisiin lainsäädäntöihin ja suosituksiin monella eri tasolla. Suuri rajoite Euroopan suhteen on nyt just se, että EU:n uusi elintarvikelainsäädäntö käytännössä estää hyönteisten myymisen ihmisravinnoksi. Ja muutama maa EU:ssa on tulkinut säädöksiä vähän omalla tavallaan ja on sallinut kansallisesti tietynlaisten hyönteistuotteiden myymisen, mutta Suomessa näiden myyminen olisi laitonta. Saisinko maistaa näitä hyönteisiä? Totta kai, nämä on ihan tuota pikaa valmiita. Miten EU:n digitaaliset sisämarkkinat helpottaisivat teidän verkkomarkkinointia ja myyntiä? Toki me halutaan, että hyönteistuotteita on verkkokaupassa esimerkiksi myynnissä ihan Euroopan laajuisesti. Että ei ole mikään ongelma postittaa Suomesta ympäri Eurooppaa käytännössä mitä tahansa. Että kyllä me nähdään, että markkinat tulee olemaan hyvin isoja ja me halutaan olla iso tekijä siinä mukana. Mulle tuleekin kala mieleen tästä vähän. Niin moni sanoo, että katkarapu on aika lähellä. Täällä Slush-tapahtumassa kokoontuu valtava määrä nuoria startup-yrittäjiä. Heidän kaikkien toiminnalleen digitaaliset sisämarkkinat ovat elintärkeää. EU:n mukaan unioni menettää satoja miljardeja euroja vuodessa digitaalisten sisämarkkinoiden ongelmien takia. Jäsenmaiden säädökset, verokäytännöt ja postin kulku vaikeuttavat kauppaa. We have 28 different markets. We have
different VAT rules, intellectual property rules are all different, which means, whereas in the United States, being a large single market, you can do that. The problem is that our legislation is not catching up to technological reality. Eurooppalaiset ostavat ja myyvät jo verkossa ja nauttivat viihteestä, mutta yhäkin vasta 7% EU:n pienistä ja keskisuurista yrityksistä käy digikauppaa muiden jäsenmaiden kanssa. EU aikoo päästä eroon digitaalisen sisämarkkinan esteistä vuoteen 2020 mennessä.